Mun nimi on Antti Rannikko. Toimin urologian osaston ylilääkärinä HUSissa, urologian klinikalla ja urologian professorina Helsingin yliopistossa. Työssäni paljon eturahassyöpää ja muita urologisia syöpiä hoidan ja tutkin. Ja niin kuin nimi lääketiede tai termi lääketiede antaa osviittaa, niin lääketieteellisten tutkimusten ja hoitojen pitäisi perustua tutkittuun tietoon. Nyt tässä on tullut viime aikoina vähän huolestuttavia uutisia, joista ehkä viimeisimpänä on ainoana 100 listalla Suomesta yliopistoista ollut Helsingin yliopisto, joka on nyt näyttänyt putoavan sen 100 parhaan yliopiston ulkopuolelle. Jos me katsotaan sitä muutosta, mikä on tapahtunut viime vuosina, niin se sijoitus on vuosi vuodelta laskenut. Ja se aika hyvin korreloi sen suhteen, että satsaukset, jotka Suomessa tutkimuksen tekemiseen on tehty, on vähentynyt. Kliinisen tutkimuksen rahoitus on itse asiassa laskenut ihan samalla tavalla. Se on niin kuin lehmä häntä laskenut. Nyt jos mä olisin suomalainen potilas, niin olisin kyllä todella huolestunut siitä, että meidän satsaukset tutkimukseen on sillä tasolla, millä ne on. Toivoisin ihmisiltä, poliitikoilta, päättäjiltä, joilla on mahdollisuus tähän asiaan vaikuttaa, että tämä asia otettaisiin harkintaan ja satsauksia biolääketieteelliseen ja kliiniseen lääketieteeseen merkittävästi nostettaisiin. Kaiken kaikkiaan tutkimuksen rahoitusta Suomessa pitäisi selvästi nostaa.